Mini story time. Käyn kaupassa. Olen kattonut päivämäärän väärin, että mulla olisi tänään tullut rahaa tilille. Ja ei, se tuleekin huomenna. Niin, mut tain ruokaa kuitenkin ihan hyvin tälleen. Mut sit vielä, tai jotain niin otin pois siitä ostoksista. Niin ihan ihme. Sain niinku kaikkea, mitä silleen välttämättä tarvisinkin. Tai no, koskaan nyt kuka tarvii välttämättä. Okei, kyllä tässä nyt jotain vähän tarvitaan selviytymiseen ja elämästä nauttimiseen. Maistoi huikan, niin aika hyvää. Joo. No. Ihan kuin rabarberi piirakka mansikkamehun seassa. What? No. Mutta arvatkaa mitä. Tää on ihme. Koska nyt on heinäkuun. Ei ois mun nimparit. Mä en oo ikinä... mä oon löytänyt elämässäni ehkä 1-5 tosi pientä. Muistaakseni 1. Ja sit mun siskon kanssa ollaan löydetty 1, mutta mä en tiedä löysikö mä koskaan niin kuin itse niitä. Mut kattokaa mitä mä löysin. Arvaatteko mitä tää on? Mä oon vaan niin ihmeessä oikeesti. Maailma joskus kohtelee yllättäen västi yhtäkkiä hyvin. Vaikka ois silleen voi hittoa. Niin kuin, että vähän nolottaa, että katoin ensinnäkin päivämäärän väärin. Ja sit niin kuin, että en voi maksaa puoli ostoksista. Niin kuin, mut. Herran jästäs. Oikeasti en mä tiedä. Niin kuin. Mun tulee aina myöhemmin vasta semmoinen niin kuin tunnereaktio niissä hetkissä. Älkää nyt huolestuko, että mulla ei olisi rahaa tai sillä. Kun mulla on niin kuin korttilaina jonkun verran ja sitten niin kuin jossain lompakossa jotain ja tälleen, niin kuin, että mulla ei vaan nyt ollut sit. Mä olin luullut, että mun kortilla on. Mä en ollut niin kuin varmistanut, että otaks mä käteistä sit lisää mukaan. Joo. Joskus oikeasti. Tai en mä tiedä, pitääkö nyt tässä vaiheessa sanoa, että kaikki aina menee loput hyvin. Mä en voi luottaa. Asenne ratkaisee. Oikeasti. Se on kyllä. Positiivinen asenne ja kiitollisuus. Ja se on ihan paskaa olla, mutta muistat keksii yhdenkin aiheen, mistä olet kiitollinen. Oikeasti se muuttaa kaiken. No mutta anyways, menen nyt paistamaan näitä ruokia. Kiitti kun katsoit. Moi. Na, na, na. Big girls don't cry, yeah, yeah.